tervehdys. Ollaan Enoossa, Patvinsuon kupeessa. Täällä on tämmönen pikkuinen kylätie. Ja sitten täältä löytyy tämmönen muistokivi, jossa lukee, että tässä kaatuivat luutnantti Pentti Uusiluoto ja kersantti Erkki Huuskonen 11.9.1944 partisaanien uhrina. Ja tähän kohtaan pitää muistaa, että meillä on välirauha tullut voimaan 4.9. Sitten tänne on laitettu tällainen kauhia selostus, missä on tekstiä enemmän ja vähemmän. Mutta noin niin kuin tiivistettynä, niin jonkun ihmeen takia, kun 4.9. on tullut, tai oliko se 5.9. No mutta kuitenkin välirauhan voimaan tulemisen jälkeen on ollut venäläisten partisaanien joukko. Joko ne ei ole tiennyt, että välirauha on vastannut voimaa, tai sitten niillä on ollut joku erillinen käsky käydä miinottamassa tämä tie. Mutta kuitenkin tässä oli kersantti ja luutnantti ja yksi sotamies vielä haavoittunut. Ja sitten siinä oli ottanut hevoinen osumaan. Ja Aatu ja Stiina Saastamoinen lähti hevosella käymään ja näkivät ihmemiehiä täällä kykkimässä tielle. Sitten kävivät kylältä suomalaisia sotilaita. Sitten alkoi partisaanien jäljitys sen jälkeen. Mutta tällainen paikka. No niin, tässä oli tämänkertainen video. Jos tykkäsit, painele peukkua. Se löytyy tuolta päin. Mikäli kirpasi jonkunnäköisiä ajatuksia, keskustelua, kommentteja. Ja sitten jos teillä on vinkkejä tai toiveita, missä voisin lähteä käymään, otan vastaan. Niitäkin voi laittaa sinne kommenttipalkkiin. Ja sitten jos olet uusi tällä kanavalla, laita ihmeessä kanavaa tilaukseen. Se tilausnappi on tuolla suunnalla. Ja sitten taas kohti uusia seikkailuja. Se on moro!